Annetaanko aplodit, kansa-aplodit tovereille, jotka voitti tänä päivänä, niin onnea heille. Hyvä. Ja nyt jatketaan. No niin. Otetaanhan tähän väliin vähän asiaa hevosen puhdistamisesta. Puhdistamisen tarkoituksena on edistää hevosen ihon toimintaa ja täten parantaa yleisvointia, torjua ihotauteja ja syöpäläisiä sekä saada hevosen karvasileäksi ja kiiltäväksi. Sekä saada hevosen karvasileäksi ja kiiltäväksi. Puhdistaminen aloitetaan.